usein. Siellä on The Defiler häpäisiä lyhytelokuvan kuvaukset. Ollaan menossa sinne ja mä olen saanut kunnian esiintyä cameo-roolissa tässä kyseisessä elokuvassa. Elokuvaa kuvattiin parisen viikkoa Turussa ja käytännössä kaikki pääkuvaukset ovat jo ohi. Jäljellä on enää jälkikäteen kuvattavia inserttejä, kuten esimerkiksi erikoisteosteita, jotka vaativat erikoisjärjestelyitä. Tänään olisi tarkoitus purkittaa yksi nopea shotti, jossa meikäläinen pääsee myös vilahtamaan. No niin, nyt ollaan saavuttu tänne Turun ytimeen Aurajoen rannalle. Ja kuten huomaatte, niin saavuimme virallisella Camais-mobiililla 88 vuoden Nissan Sunilla. Ja kuten näkyy, niin firman logo on edustettuna. Tosiaan ollaan saavuttu nyt tähän Turun ylioppilasteatterin nurkille. Alun perin tämänpäiväinen insertti piti kuvata poikain studiolla, mutta siinähän kävi näin, että tähän kohtaukseen tarvittiin siis tämmöinen fetissihäkki. Ja pojat kävi sen eilen hakeen tuolta paikalliselta strippiklubilta käsittääkseni. Ja siinähän kävi sillä tavalla, että se häkki ei todellakaan mahtunut heidän studion ovista sisään, joten lokaatio on vaihtunut sitten teatteriin ja sinne mennään kuvailemaan. Joo, samoin. Mari. Kiva, että pääsit. Tervetuloa. Loistavaa, kiitoksia, kiitoksia. En olisi missannut tätä mistään. Okei, hyvä. Hyvä kuulua. Odotellaan vielä, että päästään tuohon sisälle. Ja... Joo, moro. Ei mitään. Morjens. Tunnelma kuvauspaikalla on valoineen ja savuineen ilahduttavan 80-lukulainen. Salaperäisen leffaprojektin suurimmiksi esikuviksi ohjaaja mainitsee kuitenkin 90-luvun tuotteet Split Second, Hard Target ja American Cyborg Steel Warrior. No niin, nyt ollaan saavuttu tänne sisätiloihin, tänne Turun ylioppilasteatteriin, ja täällä meidän kuvauspaikka sijaitsee, ja täällä on täys tohina päällä. Kuvausryhmä tekee täällä alkuvalmistelua ja pistelee valoja ja kaiken näköistä muuta lavastetta. Ja täällä keskimmäisenä meillä keskiössä on tämmönen fetissihäkki, ja mun piti alun perin olla tässä häkissä sisällä, se oli alun perin meikäläisen rooli, mutta onneksi me saatiin kauniimman sukupuolen edustaja tonne häkkiin, joten mun ei tarvi kokea klaustrofobisia tilanteita, mutta on tää aika kolkon näköinen paikka siis, kuin olla tässä pimeyden keskellä häkin sisässä. Mennään katsomaan tätä naispuolista henkilöä, joka tulee olemaan todellakin tuolla häkin sisässä, nimittäin Nadia. Miten sulla nyt on valmistauduttu tähän rooliin? Joudut kuitenkin olemaan tuossa aika pahassa tilanteessa käsittääkseni häkin sisässä. Joo, joudun. Onko sulla mitään hajua, minkä takia sä olet tuolla häkissä? No, mun on pakko sanoa, että vähän ehkä silleen hämärän niin kuin peitossa, että en ole lukenut mitään synopsista enkä mitään, että vähän menee sillai, niin kuin kohtauksen pelkästään kohtauksessa olemisessa. Intuitiolla mennään. Joo, se voi olla ehkä hyvä, etten ihan ole lukenut synopsista. Kyllä, kyllä. Mullahan oli siis, Arturi alun perin kaavaili mua tuonne häkkiin, mutta onneksi se on näin päin. Onneksi sulle. Niin, mä en tiedä tosiaan itsekään niin kuin tästä tuotannosta oikein juuri mitään. Ja käsittääkseni mun täytyy häröillä tuossa häkin ulkopuolella kalsareissa, niin mä en tiedä mitä siitä tulee. Mutta... Okei, mäkin tiedän. Joo, mutta mennään intuitiolla munkin puolesta. Joo, no niin. Yeah. Kiva, tästä se lähtee. Tähän nyt tapahtuu. En mä tiedä. Tässä ilmeisesti laitetaan vähän lankkia naamaan ja hikee pintaan. Kaunistautumisen sijaan meikin tarkoitus oli kyhätä allekirjoittaneesta vielä entistäkin limaisemman näköinen pervo, mikä ei tietysti paljoa vaadi. Nytkö se on outfit valmis? Nyt se olis. My name is Buck and I'm ready to fuck. Ehkä jos valois molemmat ne liikkeet kertaalleen läpi. Yes. Mennään silleen epäsynkäs. Joo, menkää ihan epäsynkäs. Se saa mennä niin. No niin, kohtaus on purkitettu ja ohjaaja Arturi oli erittäin tyytyväinen ilmeisesti tulokseen. Ja olihan meillä kivaa. Siinä ruumiin eritteet roiskuivat ja tunsin oloni autenttisesti epämukavaksi. Ja se kertoo siitä, että kohtaus onnistui oikein hyvin. Onneksi ei tarvinnut olla täällä häkissä itse. Tää on aika perseestä.
kuvaukset on tältä päivältä ohi. Meikäläisen panos tähän leffaan on annettu, eli inserttipäivät jatkuu ainakin vielä huomenna. Mutta meillä on nyt tässä siis leffan ohjaaja Arturi Rusten ja Esa Jussila. Morjens. Ilmeisesti olit tyytyväinen tämän päivän aikaansaannoksiin. Joo, ehdottomasti. Hyvin eritteet, roiskuja, ilmeet ja näyttelijän työ oli ihan loistavaa. Ainoa, että stressaa aina tuommoiset epämiellyttävät kohtaukset. Mä oon ihan stressaantunut, jos joku joutuu kärsimään, jos se puol alasti, niin se on aina vähän silleen... Joo, mutta mun mielestä siis tunnelma tavoitettiin ainakin, koska mulla oli henkilökohtaisesti oikeasti niin epämiellyttävä olo. Se kieli siitä, että päästiin tavoitteeseen. Kyllä, siihen päästiin. Voiko sä pikkasen valottaa tätä projektia? Mulla ei nimittäin ole mitään hajua ja tuskin katsojillakaan, että mistä tämä leffa edes kertoo? No sen verran paljastaa, että tämä on semmoinen elokuva kuin Defiler, häpäisiä, nimetty tälleen VHS-tyyliin, että kyllä. Sekä englanninkielinen että suomenkielinen nimi siinä samassa litaniassa. Ja tämä on tämmöinen retrofuturistinen, hyvin formalistinen B-sleaze-leffa, jossa on meidän päähenkilömme Greta pakenee vankilasta, kun hän saa kuulla, että hänen rakkain asiansa on varastettu ja hän kahlaa tiensä alamaailman syövereiden kautta. Päämääränsä ehkä löytää, ehkä ei. Ken tietää. Okei, voisin kuvitella, että Greta pistää porukkaa lakoon tässä matkan varrella. Kyllä, kyllä, erittäin paljon. Tuossa yksi päivä mietittiin bodycounttia, mutta mä en tarkalleen muista. On se ihan semmoiseksi 15-20 minuutin leffaksi ihan sopiva. Ainakin 8. Okei, no se on jo paljon enemmän kuin yhdessäkään no. Elm Street-elokuvassa. Se on muuten harmittava. Elm Streetissä ei tapeta tarpeeksi. Sä olet tuttu kaveri efektimaakarina aikaisemmin ja tää on nyt sun monesko ohjaus tää on? Nyt pistit pahan, ootas, nyt mä yritän miettiä. IMDb sanoi, että 5. Niin, siellä on kyllä ihan kaikki, mutta siis niin, no 5 niin kuin varmaan niin kuin näistä ns. Vähän virallisemmista hommista. Ja jo tosiaan mä ja Esa ollaan tehty efektihommia pidempään, palatakseni no. siihen, niin oikeastaan on melkein tavattu sen kautta, että tehdään nyt vitun kovia gore-leffoja. Joo. Ja niihin yhdessä efektit. Joo. Ja jatkuu tää meidän naimisissaolo vieläkin. Joo. Esa, sä olet kans todellakin legenda Findie-rintamalla ja sä oot semmonen monitoimimies, että sulta käy vähän kaikki ilmeisesti. Miten sä minkälainen produktio tää on sulle niin kun muiden joukossa ollut tää Defiler tähän mennessä? Tämä on ollut semmoinen, missä on ollut tosi paljon vapaammin tehdä. Et yleensä, varsinkin kun on siirtynyt vähänkin ammattikentillä, niin tarvii tehdä tiettyyn laatikkoon sopivaa ja sellaista niin kuin yleisesti hyväksytyn näköistä matskua. Tässä kun on häiräillyt kuvaajana, niin on voinut toteuttaa niin kuin kaikkia vammaisempia visioita. Eli pystynyt, me ollaan oikeasti tosi paljon kanavoitu sellaiset niin kuin aidosti 80-luvun meininkiä. Meillä ei se niin kuin se utunen ja nuhrunen luukki, niin se ei tule postis, vaan se on ollut jo linssien edessä kuvauspaikalla. Ja niin kun kaiken pitäisi näyttää siltä, kun se on oikeasti näyttänyt jonkun Fultzin Murder Rockin kuvauspaikalla. Kyllä. Et se on ollut ehkä se niin kun main thing joo. tässä mulla. Findia-piirissähän siis on aina se ongelma, että ei ole rahaa. Onko teillä minkälaista rahoitusta? Mistä te olette? Tietysti ohjaaja ja tuottajan taskun pohjalta on kääritty kaikki rahat, mutta olette saaneet muuta? No meillä on ollut yllättävän moni niin kuin yksityinen rahoittaja, tai siis niin yksityinen niin kuin lahjoittaja, ketä on antanut. Ollaan saatu tuolta Roskaleffat-ryhmän, Facebook-ryhmän kautta yksittäisiä pieniä summia, mutta semmoisia, että saadaan sillä niin kuin catering-pöytää, kahvia ja sun muuta niin kuin piilonlisinesteet pääosaesittäjälle ja mitä ikinä niin kuin tämmöistä pientä. Ja sitten meillä on ollut tukena toi Hurmekauhuelokuva-festivaali. Ja mitäs näitä nyt on tässä ollut? Siinä me ollaan saatu, no sieltä sun täältä poimittu, niin kuin, että ollaan saatu. Että käytännössä me tehdään niin kuin, vähän päällä tonnilla niin kuin 100 000 leffaa. Että niin kuin, jos tässä niin kuin, tietenkin me tehdään selkänahasti, että ei tässä ole palkkaa kenellekään maksettu, mutta ihanaa, että on saatu semmoinen lössi, ketä tekee ihan rakkaudesta. Kyllä. Ei kai siinä, hei, oli helvetin hienoa olla teidän mukana täällä tekemässä. Joo, ja tietysti olisi kiva rupatella enemmänkin, mutta kiire on jo kaikilla omiin hommiin. Hei, tässä ei kauaa ole kuin Cinemadrome-festivaali starttaa. Oletteko tulossa paikan päälle kenties? Milloin se on? Se on tässä 22. päivä, jos muistan oikein, niin starttaa Tampereella. Saattaa olla, eikö meillä on toisen leffa kuvaukset ehkä? Kotiinpalu kuvaukset loppu 7. Joo, me kuvataan myös niin kuin, tässä vähän niin kuin back to back Esan leffaa samalla. Niin okei, okay. Hei, mitä kotiinpaluu muuten, mitä sille kuuluu ja missä muuten nämä leffat ylipäätään kotiinpaluu ja tää, niin missä näitä pääsee sitten näkemään ja milloin?
No, sitä ei ole yhtään miettinyt. Tai no, Arturille vissi on tälle tiedossa jo, mutta kotiinpalvelu on vaan niin kuin, yritetään saada se valmiiksi ensin. Okay. Meillä on aika pitkä rupeama, me ollaan kuvattu sitä ensin 3 viikkoa, sitten alkoi tää. Ja joo. Heti nyt kun nämä inserttipäivät on kuvattu, niin perjantai lähdetään jatkamaan kotiinpaluut. Joo, nimenomaan joo. Näin se menee. Hei, kiitos jätkät, oli kunnia olla mukana ja palataan. Kiitoksia, palataan seuraavissa merkeissä, mitä ne likinä lienee. Kokemus oli suorastaan mahtava, vaikka olikin vain pieni kurkistus suomalaisen itsenäisen elokuvan tekoon. Jäämme innolla odottamaan valmista elokuvaa, niin tätä kuin myös Jussilan kotiinpaluuta. Itse voin paljastaa sen verran, että Häpäisiä-leffan soundtrackilla kuullaan todennäköisesti jotain Hämeen suunnalla tuotettua musiikkia, wink wink. Mutta siitä lavertelen lisää tuonnempana. Kattellaan.